hyppäämään. No mitä siihen tuumaatte? Ei. Jaa, minä en ole kyllä ikinä sellaistakaan kokeillut, mutta kaikkeahan pitää aina testata, juu. No niin, laitetaanpas tästä. Katsotaanpas. Näin ja sitten tuosta ja... No niin. Jaha. Kattokaapas. Näin kattokaas nyt, onkos minä nyt ihan semmonen räppärin näköinen tää. Ja... 1, 2, 3, hit it! Joulupukki, valkoparta, vanha oiva ukki. Eikö taakka paina pukin selkää? Käyttä tänne, ei kukaan täällä pelkää. Joulupukki, valkoparta, vanha oiva ukki. Eikö taakka paina pukin selkää? Käyttä tänne, ei kukaan täällä pelkää. Hei te kaikki kiltit lapset, kirkasilmät ja silkohapset. Joulupukki tässä teille räppää riimejä tiukkoja ilmoille mättää. Pukki sulta toivoo, et oot hyvä frendi, et kiusaa oot kiltti, niin kaikilla on parempi. Älä syri ketään, vaan kaikki mukaan huutele, sääntöjä noudata ja aikuisia kuuntele. Joulupukki, valkoparta, vanha oiva ukki. Eikö taakka paina pukin selkää? Käyttä tänne, ei kukaan täällä pelkää. Ei oo helppo olla kiltti ja äidin pikkuprinssi, kun kiukuttaa niin kovasti ja joku viilaa linssiin. Joskus mä riehun ja melkeinpä kiehun, sulatkin lentää kun hulluna kiekun. Pitkä on sääntöjen lista, harmillista. Skideillä meillä ei oo siinä juhlimista. Aikuiset joskus kyllä mulle suuttuu, on näissä kun ne komentaa ja touhi puuttuu. Joulupukki, valkoparta, vanha oiva ukki. Eikö taakka paina pukin selkää? Käyttä tänne, ei kukaan täällä pelkää. Kukkiminen ymmärtää, ei aina ole hilpeää. Vanhemmat kun kipittää, se hommasta voi kiristää. Se on kyllä tärkeää, et pyrit olla hyvä. Parhaasi kun teet, niin taidot kehittyvät. Aikuiset aina ne häärää ja määrää. Heti kun on kiva, ne jo ohjeita säätää. Kaikki johtuu siitä, et olet heille rakas. Vanhempias kuuntele, se on neuvo paras. Joulupukki, valkoparta, vanha oiva ukki. Eikö taakka paina pukin selkää? Käyttä tänne, ei kukaan täällä pelkää. Joulupukki, valkoparta, vanha oiva ukki. Eikö taakka paina pukin selkää? Käyttä tänne, ei kukaan täällä pelkää. Viimeiset riivit heittää teille vanha tuttu joulupukki punanuttu. Tässä on teille hyvä juttu. Pukki sun haluaa tän neuvon vielä tietävän. Tee muille se, mitä haluut itsellesi tehtävän. Juu. Yksi, kaksi, kolme, istu pukin polvel. Veli sano älä istu, äiti sano istu vaan. Pukki hassu, ukki korva tunturin asukki. Jouluaattona luoksesi kiiruhtaa. On nyt tullut aika kiittää, aattona nähdään kun riemua riittää. Show on nyt loppu, vaan ei oo vielä loppu. Valmiina nyt heilutaan! Pyöri. Taputa. Ovat lientään. Tip tap, tipe tip tap, tip tap. Herkkua on siinä monenlaista. Kuiske kuuluu miltä ruokamaista. Tip tap, tipe tip tap, tip tap. Sitten leikitellään kuusen alla, kunnes koittaa päivä taivaalla. Tip tap, tipe tipe tip tap, tip.
tap. Hiljaa hiipii joukko varpahillaan, varpahillaan. Kotikuuluihinsa alle sillan, alle sillan. Tip tap, tipe tipe tip tap, tip tip tap. Kuulitteko? Joulu on meillä. Kauhistuksen kanan häkki, kauhistuksen kanan häkki. Pukilta unohtui lahjasäkki. No pukilta unohtui lahjasäkki. Nyt kaikki äkkiä kiireen vilkkaa lahjasäkkiä hakemaan korvatunturia. Hakemaan vauhtia kaikki. Nopeasti. Juu. No niin. Mutta katsokaapas mitä jännittävää minulla täällä onkaan. Tässä jännittävää pukilla on. Jaha. Mikäs tuo joku soitin selvästi? Mikähän soitin tämä on? Kuka tietää, mikä se on? Kitara sanottu, onko muita ehdotuksia? Kuunnelkaapa ääntä. No. Viulu lähellä kitaraa. Hyviä ehdotuksia täältä kerta kaikkiaan. Paljon hyviä ehdotuksia ja olin kuulevani. ABC, puki kävelee, ikäpuita pitkin verstaaseen. Show on nyt loppu, vaan ei oo meillä hoppu. Vielä me hetki keikutaan. Takuta, takuta, takuta. Hypi, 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 hypi. Joo, kurkistetaan nyt sitten. No voi hyvänen aikanen sentä. Mitenkäs nyt tuolla lailla, ette kyllä ikinä arva. Voi hyvänen aika sentää, kuka ei ole tottakaan. Miten ihmeessä, miten se voi hemmaletta sitä? Kattokaa nyt, sehän on meidän korvatunturi ikioma Karri Kalkkuna. Joo, mitenkäs Karri, salaa kuljetitko sinä itsesi tänne tuossa matka-arkussa? Juu, eihän sinun toki olisi tarvinnut itseäsi salaa kuljettaa, kun olisit vaan kysynyt, niin olisithan sinä päässyt mukaan. Tämä Karri on semmonen, kuulkaa, semmonen oikein velmuilija. Juu, meillä on kuulkaa korvatunturilla monenlaisia elukoita, myös näitä kalkkunoita. Mutta Karri, se on sellainen erityinen vilperi. Jaha, mutta kuulkaas, kun nyt tämä Karri kuiskasi minun korvaa, että hän haluaisi, että joulupukki tekisi meille kaikille taikatempun. Taikatempu? Mitäs tuumaatte? Taikatempu? Joo, minä en oo kyllä ikinä mitään taikatemppuja tehnyt, mutta... taika. Hei, nyt minä keksikin maailman parhaan taikatempuja. Siihen tarvitaan taikurin hattu. Ja sellainenhan minulla onkin tuolla matka-arkussa. Juu, katsotaanpas. Jaha, no niin.
Juu,